kiitoksia sulle todella paljon, että suostuit antamaan tämän haastattelun, vaikka olet aika huonossa kunnossa. Paremmassa kuin 3 viikkoa. Kiitoksia. Nyt potilas on matkalla sairaalaan ja tässä semmoinen nopea haastattelu ja pääset sitten hoitoon. 3 tärkeintä syytä, jotka saisivat lähtemään Ukrainaan. Mä halusin yrittää taistella sitä suurta pahaa vastaan ja tosiaankin mä odotin tähän asti sen takia, koska mä toivon, että se sota loppuisi, ettei tarvitse siitä tulla. Sitten kun luki jatkuvasti niitä uutisia, mitä ne venäläiset siellä teki, niin alkoi olla vähän sellainen, että kyllä mäkin pystyn enemmän. Ja toihan ei ollut siis alkuperäinen syy, miksi mä tulin tonne, mutta sitten kun mä päädyin Ukrainaan ja moni muu suunnitelma kusi, niin sit mä ajattelin, että mä oon kuitenkin tänne asti tullut, että kyllä mä tuun jotain muuta tekemään kuin nauttimaan vaan ilmastosta siellä. Ja koska sä menit sinne? Kuukausi sitten. 1,5 kuukautta sitten ehkä liityin. Mites nämä sun lähiomaiset ja ystävät oli mieltä tästä, että sun päätöksestä, että sä lähdit? Ne sai tietää vasta nyt, kun mä haavoituin, että mitä mä tein siellä oikeesti. Millainen armeijatausta sulla on? Onko sä käynyt Suomessa Joo, vuoden olin rannikkojääkärinä ja sitten on ollut tosi pitkää taukoa, mutta sitten kun Venäjä aloitti ton hyökkäyksen, niin sitten on käynyt noissa koulutuksissa taas. MPK-kurssilla. Joo, mä itse asiassa itse tulossa mun sotilaspoliisin kursseilla tuolla tämän viikonlopun ja jäämässä ja näin. Ne on todella hyviä. Nyt mulla olisi tosi mahdollisuus päästä ihan maakuntajoukkoihin. Joo. Mutta niissäkin ne harjoitukset olisi tuossa kuukauden päästä, niin katsoin millaisessa vuosissa silloin on, että pääseekö osallistumaan. Koska sitä on aika moni Ukrainan päässä tämmöisistä niin upseereista myös kommentoinut, että ne suomalaiset, jotka on käynyt Suomessa armeijan, niin siitä on oikeasti todella paljon hyötyä. Että se on harvoja Euroopan maita, missä on tavallaan sitä armeijan taustasta on hyötyä, että se oikeasti niin kuin opetetaan oikeita asioita ja toimimaan. Sitten tuolla on myös paljon jengiä, joilla on paljon enemmän sitä kokemusta, niin kuin muistakin länsimaista. Joo, mutta ne on sitten niinku ammattisotilaita. Niin, totta. Lähinnä. Mihin tehtäviin sä hait sitten siellä Ukrainassa? Ihan jalkaväkeen. Miten sujuvasti tämä niinku hakuprosessi ja kaikki hyväksynnät? Mun puolelta sujuu todella hyvin. Joo. Mä sain viikossa jo paikan itselleni. Okei. Sit siellä paikallinen ukrainalaisjehu jeesas mua hommaamaan kaikki noi liivit ja kaikki varusteet sinne. Niin nekin sain sit sitä kautta. Tuliko siinä vaiheessa, kun sä tavallaan sen omaan yksikköön menit, niin tuliko sieltä varusteita miten? No sieltä mä sain aseen ja uniformun. Mutta ei liivejä? Nekin mä oisin varmasti saanut. Joo. Et se yksikkö tavallaan hoiti kyllä. Sait mennä ihan kädet taskussa, niin ne olisi kyllä hoitaneet jossain vaiheessa sitten kaikki kamat. Joo. Minkä maalaisten ihmisten kanssa olet joutunut tekemisiin sitten siellä omassa yksikössä? Oliko siinä paljon ulkomaalaisia vai oliko se Mä en tiedä, sekin saattaa olla aika paljastavaa. Joo, ei tarvii niinku mitään semmosia vastauksia, että oli jotkut vaan kertoo, kun oli jotain eteläamerikkalaisia. Ei ollut mistään mafiamaista. Ei Venäjältä eikä Kolumbiasta. Joo, ei. No, 3 positiivista ja 3 negatiivista asiaa palveluksesta, jos nyt löytyy niin monta. No se negatiivinen on se, että me syötiin ihan joka päivä syötiin noita. Se on tataria olisi. Joo, tattaripuuroa. Joo, niin hyvin hemmetti, mä en pysty syömään sitä enää ikinä. Joo.
Ja sitten oli luonnollisesti noin sieni- ja rapusipsit. Oli kans se negatiivinen. Ja sitten, en tiedä onko se negatiivinen, mutta se ukrainalaisten tapa hoitaa asioita, niin se on erilainen. Se toiminta on niinku, liikkuu jotenkin hitaammin omasta mielestä, mutta sitten kun samaan aikaan miettii, että se on armeija, niin se saattaa liikkuu se antaa paljon anteeksi. Niin. Armeija kyseessä. Niin. Ja positiiviset oli helvetin hyvät kaverit. Ja sitten todella hyvää koulutusta sain siellä kanssa. Että joka päivä oppi jotain uutta. Ja sitten se, että kaikki elettiin siinä samassa paskassa, että kukaan ei elänyt yhtään sen paremmin kuin toinen. Oliko teillä suomalaisia kouluttajia? Ei ollut. Ei teitä ollenkaan. Joo. Okay. Mikäs sun ikimuistoisin taistelukokemus on? No ei niitä hirveästi ollut, että se mun ensimmäinen tehtävä oli ehkä se ikimuistoisin. Mutta sekin, että siihen kun lähdettiin, niin sanottiin, että se tulee olla todella vaarallinen, että se ei ole. Sä tiesit, että nyt tiesin, että se ei tule helpommasta päästä. Ja meiltä kysyttiin uusilta, että haluuko osallistua. Että se ei ole helpommasta päästä. Sitten mä ajattelin, että pakkohan se jossain vaiheessa on kuitenkin osallistua. Että jos sitä rupeaa valitsemaan noita tehtäviä, niin sit sitä jääkin vaan kyllä ottaa tukikohtaan. Silleenkin oli kans hyvä, että ne kysyi, että jos ei ole luottoa siihen, että selviää siellä tehtävällä, niin ei tarvitse tulla sit siihen tehtävään. Sit vaan jatkaa sitä kouluttautumista. Mutta mä ajattelin, että ei pakko se on nyt jostain aloittaa. Missä tilanteessa sit niinku haavoituit? Me saatiin niskaa siis ihan kaikki. Ohjuksia, itsemurhadroneja, klustereita ja ihan perustykistä. Joo. Ja se oli me suoritettiin sitä tehtävää niin hyvin, että ne venäläiset säikähti, että siellä on oikeasti enemmän porukkaa. Ne sitten kohdisti ihan kaiken meihin. Joo. Kaiken mahdollisen. Liikutteko te ihan jalan siinä vai? Joo. Sitten niinku tuli tavaraa joka. Joo, kyllä. Et ihme, että selvittiin, koska se taktiikka, millä sitä tavaraa tuli, niin se oli sellainen, että siinä yritetään saada tuhottua aika hyvin. Joo, kun tuossahan niinku aika paljon puhuttu, että Venäjältä olisi niinku ammukset lopussa tai raketit lopussa, niin se ei voi olla, että niillä on, koska onhan toi rintamalinja tosi pitkä. Että niillä ei kaikkialle riitä, mutta sitten just siihen. Tietyt kohteet, mitkä on, niin sit niitä ehkä pystytään suojaamaan vähän paremmin. Joudutko niinku kosketuksiin vihollisen kanssa vai oliko se silleen, että ei? Ja siis kyllähän meitä ammuttiinkin joka puolella, mutta kun se oli, että sillä alueella niillä oli niin pitkä ollut mahdollisuus linnoittautua, niin eihän me edes nähty oikein vihollisia. Joo. Että kun miinojakin oli, mutta nekin selvisi vasta myöhemmin, että me oltiin kävelty niinä. Yli vaan menty. Joo. Mut kun ne ampui niistä mistä spider-holeista ja niistä, niin se oli niinku ihan mahdotonta nähdä niitä. Piti vaan ampua sinne suuntaan. Ja toivoa, että... Ja oliko siinä sun yksikössä sekä ukrainalaisia että ulkomaalaisia? Oliko pelkästään ulkomaalaisia? Oli siellä ukrainalaisia. Miten sä sit niinku kuvailisit näitten ukrainalaisten sotilaiden ja Ukrainan armeijan ammattitaitoa, taistelutahtoa? Kyllä ne ainakin tosi kylmäpäisiä on. Joo. Et kyllä mä nostan hattua niille, että millaisissa olosuhteissa ja kuinka kauan ne joutuu elämään tuon rintamalla, niin kyllä ne on helvetin
sen jälkeen mitä on kokenut siellä. Niin, ja se on, kyllä sitä miettii itsekin, että itselle se on niin helppo vaan lähteä pois, jos ei pää kestä vaikka. Niille se on että jos ei pää kestä, niin se on voi. Niin. Sä Uutta lipasta vaan. Niin.